Monet varoittaa tästä, ja toiset on jo ehtineet ampua itseään jalkaan. Että mistäkö puhun? Tekoälyn käytöstä tiedonhaussa. Tänään me katsotaan oikein esimerkin kanssa, että miten tietoa ja lähteitä voi tehokkaasti hakea kielimallin avustuksella, mutta myös minkälaiset asiat siinä voi mennä pieleen, jos ei tiedä mitä tekee. Kielimallin käyttö akateemisissa yhteyksissä on jo ehtinyt tuottaa aikamoisia katastrofeja. On jouduttu hylkäämään graduja, väitöskirjoja, artikkeleita. Artikkeleita on myöskin vedetty akateemisista journaleista takaisin, koska sieltä on löytynyt ChatGPT:llä tehtyjä keksittyjä lähteitä ja niin päin pois. Riskit voi tietotyössä olla melkoisen suuria. Ihminen, joka keksii lähteitä, ei tietotyössä vaikuta kovin vakuuttavalta. Aika monien yliopistolaisten mielestä ainoa järkevä ratkaisu tähän ongelmaan on se, että koko kielimalli pitäisi kieltää, ainakin yliopistossa. Mä olen Petter Korkman, tietoasiantuntija ja filosofi, ja mä oon vahvasti sitä mieltä, että kielimallista pitää keskustella. Tekoälystä ei saa vaieta, sitä ei voi kieltää tehokkaasti ilman, että aiheutetaan enemmän vahinkoa kuin hyötyä. Jos sinäkin haluat tietää, miten kielimallia voi käyttää turvallisesti tiedonhakuun, niin olet oikeassa paikassa. Ryhdytään hommiin. Humanistina ja filosofina mä etsin mielelläni erilaisiin artikkeleihin tai luentoihin johdannon, jossa voi olla jotain kivoja sitaatteja klassikoista. Ja nyt mä haluaisinkin pyytää tekoälyltä sitaattipankkia liittyen aiheeseen työkalut, teknologiat, jotka ovat vaikuttaneet inhimilliseen ajatteluun. 30 sekuntia myöhemmin mulla onkin edessäni lista sitaatteja, joita Copilot vakuuttaa, että voin aivan huoletta käyttää akateemisessa artikkelissa tai esitelmässä. Katsotaan vähän tarkemmin. Ensimmäinen sitaatti on käyttökelpoinen ihan sellaisenaan. Se on sitaatti Platonin Phaedros-teoksesta, jossa Platon epäilee, että kirjoitustaidon keksiminen ei ehkä paranna muistin toimivuutta, vaan pikemminkin heikentää sitä. Todennäköisesti aivan oikeassa. Tämä keksintöhän heikentää niiden muistia, jotka ovat omaksuneet sen, sillä luottaessaan kirjoitukseen, joka perustuu heidän ulkopuolellaan oleviin merkkeihin, he eivät enää viljele omaa sisäistä muistioon. Platon sitaatin sivunumero täsmää ja on annettu Platon tutkijoiden suosiman Stefanus-järjestelmän mukaisesti. Tämä on aika hyvä alku. Toinen sitaatti on Victor Hugolta. Victor Hugo arvelee, että Gutenbergin keksimä painokone on kaikkien vallankumousten äiti. Copilotin antamassa sivunumerossa on kuitenkin jotain häikkää. Mutta ensimmäinen ongelma on se, että Panierin editio vuodelta 1864 ei edes ole olemassa. Toinen ongelma on se, että missään editiossa William Shakespeare-teoksesta ei ole kyseistä lausetta ylipäätään. Kun mä lopulta löydän tämän lauseen, joka todellakin on Victor Hugolta ja joka kyllä itse asiassa menee juuri niin kuin Copilot sitaatissaan sanoo, niin se on aivan toisessa teoksessa. Otetaanpa kolmas esimerkki. Sen enempää ei ehkä tarvitse näitä kaivella, mutta erittäin kiinnostava sitaatti löytyy Marshall McLuhanin teoksesta Understanding Media, The Extensions of Man. Copilotin sitaatin mukaan me keksimme työkalut, jonka jälkeen työkalut muokkaa meitä. Avataanpa siis teos ja katsotaan, että minkäs muotoisesti tämä sitaatti sieltä löytyy. Sivulla 7 sanotaan, että the medium is the message. Ja sen jälkeen käytävä keskustelu liittyy kyllä siihen, miten media vaikuttaa inhimilliseen yhteiskuntaan ja sitä kautta meihin kaikkiin, mutta ei sieltä tällaista työkalumetaforaa löydy. Vielä pahempaa on, että vaikka miten etsin McLuhanin kirjallisista teoksista, niin tätä sitaattia ei sieltä löydy, ei mistään. Kyllä yksikin tuollainen sitaatti voi pahimmassa tapauksessa viedä ohjaajan tai journaalin reviewerin uskon mun rehellisyyteen tai kykyihin hetkessä.
Mistä tässä sitten on kysymys, kun tekoäly näin vakuuttelee mulle, että tämä tieto on varmaa ja voit huoletta käyttää? Yrittääkö se niin kuin tahallaan ajaa mut tilanteeseen, jossa mä joudun vaikeuksiin vai mistä on kyse? Vanhanmallinen googlettaminen tai kirjaston tietokannan käyttäminen, ne on tavallaan teknologisempia jatkeita tälle perinteiselle kortistolle. Kortistossa sä oot voinut perinteisesti hakea ja näin mä hain kirjoja, kun aloitin akateemisen urani. Voit hakea yleensä teoksen nimen tai tekijän nimen tai sitten asiasanan pohjalta. Asiasanat on tavallaan sellaisia koodisanoja, jotka kirjastossa on annettu erilaisille teoksille niin, että jos sä etit logiikkaan liittyvää teosta, niin kortistosta löytyy L:n kohdalla logiikka ja sieltä löytyy sitten sellaiset teokset, jotka on merkitty logiikan alaan kuuluviksi. Vastaavasti PDF-tiedosto, jonka sä oot ladannut omalle tietokoneellesi esimerkiksi, sä voit hakea sieltä hakutoiminnolla ja se on vastaavalla tavalla tällainen sanahaku. Tuntuisi ehkä luontevalta kuvitella, kun ajattelee, että tekoäly on koulutettu suurilla tekstimassoilla, että tekoäly vastaavasti tai kielimalli vastaavasti hakee näistä tekstimassoista sen sanan tai sen sitaatin ja sitten katsoo sieltä tekstin sisältä sen sivunumeron. Mutta näin se ei toimi. Ja tämä on olennainen asia. Kielimallilla ei oikeastaan ole sitä tekstimuotoista dataa sellaisenaan haettavassa muodossa itsellään. Kaikki ne tekstit, jotka on syötetty kielimallille koulutusvaiheessa, muodostuu eräänlaiseksi merkitysten avaruudeksi, jonka pohjalta kielimalli pystyy tuottamaan, ennakoimaan, että mitä ihminen olisi saattanut sanoa ja tuottamaan sellaisen tekstin, joka vastaa tätä ennustetta. Se ei siis pysty menemään niihin Platonin teoksiin sillä hetkellä etsiäkseen niitä. Tästä merkitysten avaruudesta käytetään joskus termiä semantic vector space. Sitä voisi ajatella vähän niin kuin kirjastona, jossa samaa tai samankaltaisia asioita tarkoittavat asiat löytyvät läheltä toisiaan. Hauki ja kala ja ahven ovat vähän niin kuin yhtenä parvena ja logiikka, tietoteoria löytyvät sellaisesta filosofipilvestä. Kun kielimallille syötetään kysymys ja se haluaa jatkaa keskustelua niin kuin ihminen sitä jatkaisi, se ymmärtää sun syöttämistä sanoista, mikä on se konteksti, mikä on se paikka siellä merkitysavaruudessa, jonka ääreltä se löytää sellaisen jatkon, joka luontevasti voisi sopia sun aloittamaan keskusteluun. Ne ei siis hae vastauksia olemassa olevasta tekstimuotoisesta tietopankista, vaan ne menee tiettyyn paikkaan, jossa merkitysten suhteet on määritelty tietyllä tavalla ja luo tai tuottaa sieltä käsin vastauksen sen datan pohjalta, mikä niille on syötetty. Tätä kielimallin ennakoimistoimintoa, joka on sen koko toiminnan ydinperiaate, voisi verrata siihen ennakoivaan kielen syöttöön, joka löytyy useimpien puhelimista. Pieni kielimalli, joka on puhelimen sisällä, pyrkii ennustamaan, mitkä sanat sulla on seuraavaksi tulossa, kun kirjoitat viestiä puhelimessa. Kielimalli pyrkii vastaavalla tavalla päättelemään, minkälaisia lauseita voisi tulla sen lauseen jälkeen, jonka olet muodostanut kysymyksenä. Ja kielimalli on tässä niin taitava, että se pystyy tuottamaan lauseita, jotka eivät ole ainoastaan muodollisesti pätevän oloisia, eli kuulostaa nyt tässä tilanteessa vaikkapa ystävälliseltä professorilta, joka kertoo jotain, vaan sisältökin voi olla aivan kuranttia, niin kuin Platon sitaatin kohdalla nähtiin. Kun kielimalli tuottaa vastauksen, se ei siis esitä mitään mielipidettä. Eikä se hae suoraan mistään tekstistä, vaan se generoi sellaisen vastauksen, joka olisi mahdollinen, kun keskustellaan tällaisesta aiheesta. Ja jos sillä on kovin vähänlaisesti tietoa aiheesta, niin se tulee olemaan enemmän kekseliäs. Se kyllä pystyy tuottamaan ihan fantastisiakin lauseita mun kissastani, vaikka ei mulla ole kissaa, mutta tietopohja tulee olemaan heikko, eikä sitä ole mitään hyötyä tietotyössä. Niinpä tietotyössä on tärkeää aina miettiä, voiko kielimallilla oikeasti olla tästä tietoa ja mihin se voisi perustua.
Palataan nyt tähän sitaattipankkiin ja kielimallin tuottamiin virheisiin. Katsotaan ensin Platonia, joka tässä listassa on melkeinpä poikkeus, eli onnistui ja meni aivan nappiin. Minkä takia juuri tämä onnistui niin hyvin? Vastaus löytyy Stefanus-sivunumeroinnista, joka on 1600-luvulta saakka ollut täysin standardi kaikessa Platon tutkimuksessa, ja jolloin tunnetut sitaatit yhdistyy suoraan niihin sivunumeroihin, jotka tavallaan tulee osaksi sitä sitaatin tekstiä. Mutta useimpien muiden klassisten teosten kohdalla tilanne on aivan toinen. Hugon teoksista on lukuisia editioita, joissa kaikissa on erilaiset sivunumeroinnit, mutta tässä on muutakin. Kielimallin kouluttamiseen tarvitaan valtavia tekstimassoja. Suurin yksittäinen lähde kaikille kielimalleille on niin sanottu common crawl, joka siis perustuu netistä riipittyyn tietoon. Eikä se tieto, eikä ne kirjat, ne teokset, ne ei aina pysy läjässä silloin, kun sieltä raavitaan se tieto. Erilaiset nettisivut, joille heitetään matskuja ja sisältöjä, saattaa olla kovin erilaisia keskenään. Niissä voi olla graafisia ja rakenteellisia seikkoja, jotka johtaa tilanteeseen, jossa crawleri, niin sanottu sanotaan raapija, saa puolikkaita tai neljäsosa artikkeleita, viidesosa kirjoja, eikä niiden järjestys ole mitenkään sellainen kauniin kuratoidun kirjaston muotoinen. Internetistä löytyy aivan valtavasti erilaisia sitaattisivustoja, halvalla tehtyjä, monet jollain automaatiolla kyhättyjä, joiden tarkoituksena on tarjota käteviä sitaattipankkeja tavallaan blogikirjoittajille, joiden tiedolliset vaatimukset ei ole kyllä sitten ihan sillä tasolla, millä akateeminen kirjoittaja ne asettaisi. Siinä mielessä ei ole yllättävää, että kun mä pyydän sitaattipankkia, mä saankin joukon mukiloituja sitaatteja ilman eksakteja sivunumerointeja, sitaatteja, jotka ei ole ehkä niin kuin oikeastaan kytketty suoraan mihinkään alkuteokseen tai sivuun missään olemassa olevassa editiossa, jolloin kielimalli joutuu erikseen keksimään ja generoimaan sitten tiedon niistä sivunumeroista ja editioista, ja senpä takia syntyykin sitten aikamoisia virheitä ja erehdyksiä. Nyt kun me ymmärretään tämä, niin me voidaan myöskin rakentaa vähän parempia strategioita sille, miten sitä tietoa voi järkevästi hakea kielimallin avustuksella. On joitain asioita, mitä voi tehdä, jotta se alustavakin tieto olisi vähän varmemmalla pohjalla. Ensinnäkin virheiden salliminen. Kielimallille kannattaa painottaa, että se saa sanoa, että jotain tietoa ei löytynyt tai että joku tieto, jonka se tarjoaa, ei vaikuta olevan kovin varmalla pohjalla. Tämä ei aina toimi, koska kielimalli ei välttämättä aina tiedä, miten varmalla pohjalla sen tuottamat, sen generoimat väitteet on. Ja tämä on sellainen asia, joka meille ihmisille on joskus vähän vaikea ymmärtää. Mutta siitä voi olla hyötyä ja siksi se kannattaa tehdä. Toiseksi kielimallille voi sanoa, mistä sen kannattaisi hakea sitä tietoa. Hae ainoastaan vertaisarvioiduista artikkeleista olisi yksi tapa, jolla me voitaisiin rajata sitä hakemista. Mutta taaskin kielimalli ei välttämättä, kun se generoi näitä vastauksia, pysty kovin tarkasti kontrolloimaan sitä, että mistä ne alun perin ne tiedot on lähtöisin. Tästä voi olla hyötyä, mutta se ei välttämättä ole ihan riittävää. Kolmas, tarkempi tapa olisi se, että me kerrotaan kielimallille täsmälleen nettisivu tai syötetään sille artikkeli, annetaan sille se tietoa, josta sen tiedon pitäisi löytyä, ja jos ei löydy tuolta, niin kerro vaan, että ei löydy. Tätä kutsutaan nimellä Retrieval Augmented Generation, eli haulla vahvistettu generointi. Ja siitä me puhutaan enemmän ensi kerralla, kun me puhutaan tieteellisestä tiedonhausta siihen tarkoitetuilla erikoistuneilla työkaluilla. Tänä päivänä sekä Copilot että useimmat muut vastaavanlaiset chatbotit tarjoaa rekisteröityille asiakkaille mahdollisuuden hyödyntää eräänlaista muistifunktiota. Siellä on muistissa aiemmin käydyt keskustelut ja niistä tulee jollain tasolla osa sitä promptia, jonka sä kirjoitat, sitä hakulausetta, sitä kysymystä. Kielimalli ymmärtää, kuka mä olen, missä mä olen töissä ja pystyy huomioimaan sen, kun se laatii vastauksia. Ja sitä kautta keskustelu tavallaan
on pidempi kuin se yksi yksittäinen keskustelu, mikä me käydään. Ja tämä keskustelun jatkuminen on erityisen tärkeää, kun halutaan, että päästään sellaisiin paikkoihin, jossa se oikea tieto, mun tarvitsemani tieto oikeasti löytyy. Pidetään hetkeksi kiinni tästä ajatuksesta, että kielimalli on jonkun sortin kirjasto. No, jokainen kirjasto on oman historiansa tuote. Kirjoja, artikkeleita, muita on sinne tuotu syystä tai toisesta, lähteestä tai toisesta. Suomalaiseen kirjastoon on tuotu kirjoja, jossa painottuu pohjoismainen näkökulma. Ja siinä mielessä voisi sanoa, että meillä on tällainen vinouma, tiedon vinouma, jossa painottuu suomalainen tai pohjoismainen näkökulma. Mutta tämä on tavallaan vähän hassusti sanottu, koska ilman näitä kirjoja meillä ei olisi tätä näkökulmaa. Meillä ei olisi näitä näkymiä tiedollisiin sisältöihin. Pikemminkin olisi järkevää ehkä sanoa, että jokainen kirjasto tarjoaa linssin, jonka läpi voi katsella maailmaa, eikä se katse koskaan ole ei mistään. Sillä on aina joku historiallinen konteksti, joku paikka, josta se katse on. No, jos me ajatellaan kielimallia, niin sen lähteistö on aivan ylivoimaisesti eniten englanninkielisen internetin tuotetta ja sitä kautta angloamerikkalainen, varsinkin amerikkalainen näkökulma korostuu kaikessa siinä tiedossa, jota kielimalli tuottaa. Nyt kun kielimallista todella nopeasti on tulossa se ensimmäinen paikka, josta tietoa haetaan, olipa kyseessä ostopäätökset tai matkansuunnittelu tai tietotyö, niin se kyllä vaikuttaa myöskin siihen, millä tavalla amerikkalainen kulttuuri ja englanninkielinen internet on osa sitä linssiä, jonka läpi me katsellaan maailmaa, myös täällä Pohjolassa. Ja me ollaan riippuvaisia tästä järjestelmästä. Myös suomalaisten tutkijoiden näkyvyys maailmalla, se miten me saadaan huomiota, on osin riippuvaista siitä, miten helposti meidän tuottamat tutkimukset ja tiedot löytyy kielimallipohjaisella tiedonhaulla. Ne tallotuimmat polut on aina helpoimmat löytää ja se on erityisen totta kielimallin kanssa käydyssä keskustelussa. Me ihmiset ollaan kovin dialogisia, me tykätään keskustella ja vaikka me keskustelussa myös ohjataan meidän keskustelukumppaneita, niin myös meidän keskustelukumppanimme ohjaavat meitä. Nyt kun tietoa tuotetaan kielimallin avustuksella dialogissa, niin meidän ihmisten, jotka käytetään sitä kielimallia, meidän täytyy olla se määräävä osapuoli siinä keskustelussa. Me ollaan vastuussa niistä arvoista, niistä tiedollisista sisällöistä, jotka tästä keskustelusta syntyy. Ja sen takia se kaikista tärkein ohje on iterointi, periksantamattomuus ja tietoisuus siitä omasta arvopohjasta ja niistä asioista, joiden takana voi seistä. Kielimalli ei voi teidän puolestanne seistä teidän sanoissanne, vain te itse. Kielimalli löytää ne tallotuimmat polut ensimmäisenä. Ja tiedonhaussa ne voi joskus olla sellaisia niin kuin nämä sitaattipankin sitaatit. Ne löytyy sieltä, missä on paljon sitaatteja. Oikeustieteellisissä keskusteluissa toisen käden lähteet on huomattavasti tavallisempia kielimallin koulutusdatassa kuin lainsäädäntö konsanaan. On siis paljon sellaisia inhimillisen tiedon alueita, jossa kielimalli voi tuottaa uskottavasti sellaisia lauseita, joita inhimillinen asiantuntija tuottaisi, mutta ilman, että siellä on sitä alkutekstipohjasta varsinaista asiantuntemusta taustalla. Ja näitä meidän täytyy vaan varoa. Se, miten me osataan sitä varoa, on se tärkein asia, että me ollaan valmiita jatkamaan sitä keskustelua, ei anneta periksi ennen kuin me tiedetään, todella tiedetään, mihin kielimallin väite perustuu. Tulenko koskaan enää käyttämään kielimallia, Copilottia, sitaattipankin luomiseen? Eikö se nyt ole osoittanut olevansa siinä aika epäluotettava kaveri? No ei oikeastaan. Sitaattipankki, jonka mä sain, on todella innostava. Mä varmasti jumppaisin sitä sekä sisällön osalta, että varmistaisin kaikki lähteet, mutta mä sain 30 sekunnissa sellaisen kattauksen kiinnostavia näkökulmia mun aiheeseen, että mä pystyisin jatkamaan niiden avulla kirjoittamista pitkäänkin. Ehkä yksi sellainen isompi haaste, mikä liittyy kielimallien käyttämiseen tiedonhaussa, on se, että se joskus toimii niin hyvin.
Mä voin käyttää useita päiviä tai jopa viikkoja siihen, että mä etsin akateemiseen keskusteluun kuuluvia lähteitä kielimallin avustuksella ja huomata, että kaikki lähteet, jotka kielimalli mulle tuottaa, pitää paikkansa ja että kaikista löytyy ne sisällöt, joita kielimalli väittää sieltä löytyvän. Ongelma luottamuksessa on vaan se, että siitä helposti alkaa ajatella, että kaikkiin kysymyksiin löytyy pätevä vastaus kielimallilta, mutta ei löydy. Ja niin siinä käy, että kun 10 kilometriä on kävelty pitkin jäätä, joka ei petä alta, sitä alkaa uskoa, että ei tässä huolen häivää, tämä ei petä koskaan. Kielimallista on tosiaan nyt muodostumassa todella nopeasti se ensimmäinen ja joskus myös se viimeinen tiedonhaun ja lähteiden haun työkalu. Tähän kyllä sisältyy pulmia ja riskejä. Itse en pidä suurimpana ongelmana sitä, vaikka se tosiasia onkin, että kielimallit joskus keksii lähteitä tai sivunumeroita. Se voi päinvastoin olla hyödyllinen muistutus siitä, ettei ne ole mitenkään täydellisiä ja että meidän täytyy myös itse kamppailla sen tiedon varmistamisen kanssa. Siinä vaiheessa, kun tuntuu, että kielimalli antaa valmiin vastauksen kaikkeen ja kaikki sivunumerot, pykälät, sanamuodot ja editiot pitää paikkansa, syntyy suurempi riski, että me vaan luotetaan siihen kielimallin näkökulmaankin liikaa, jolloin meidän oma työskentely sen oman näkökulman luomisessa saattaa vaarantua. Tämä on mulle se ylivoimaisesti suurin ongelma, ne tallotut polut, se mitä me otetaan annettuna vastaan kielimallilta. Eli muista, että tämä tiedonhaullinen, tiedon luomisen prosessi kielimallin avustuksella myös, se on sun prosessi. Sinä vastaat niistä arvoista, sun täytyy ottaa se haltuun, sun täytyy kokea sitä omistajuutta siitä prosessista. Ja tämä on se, minkä menettämistä mä eniten pelkään, kun tiedonhaku alkaa vaikuttaa todella luotettavalta kielimallin avustuksella. Mutta jatketaan keskusteluja kielimallista, ajattelusta, tietotyöstä ensi kerralla. Kiitos tästä sessiosta teille huomiostanne ja moi moi!